niin kringe, että mä en tiedä, häpeäks mä enemmän niinku tyyli itteni vai sit sua. En mä tiedä. Kyllä musta tuntuu, että mä tuun olemaan taas sen olompi. Ennen kuin mä ja Erika aletaan imitoimaan suomalaisia YouTubettaja, niin mulla on teille pientä infoa. Eli mä olen siis messissä Salon Outboxessa 14-15 heinäkuuta. Mulla on siellä meet and greet lauantaina Kids-tapahtumassa, mikä on kello 12-14, ja mun oma meet and greet on kello 12. Liput tonne Kids-tapahtumaan maksaa 16,50, ja siellä on myös messissä Hevisaurus, he esiintyvät siellä ja pääset tapaamaan mua. Ja jos sä haluat tulla katsomaan, niin mä olen myös siellä jo perjantaina, mutta itse se meet and greet on silloin niinku lauantaina, että silloin niinku pääsee henkilökohtaisesti tapaamaan mua, ja se on semmonen about tunnin mittainen, 45 minuuttia, niin voidaan keskustella kesästä ja jauhaa kaikkea kivaa. Se on semmonen lämmin tapahtuma, pääsette vaikka mua ottaa kuvia, tehdä storeja mun kanssa ja tällaista. Perjantaina 14. heinäkuuta on siis mun synttärit, ja siellä just esiintyy esimerkiksi Evelinaa ja Paleface, ja lauantaina 15.7. siellä just esiintyy esimerkiksi Arttu Viskari ja Pariisin kevät, joten mä suosittelen lämpimästi tulemaan tsekkaamaan hyvää meininkiä Salon Outboxille. Ei mulla mitään muuta kuin menkää ihmeessä lippukaupoille. Liput löytää tiketti.fi ja lippu.fi. Ja toivottavasti nähdään sitten heinäkuussa Outboxella. Tässä oli tää mun infopaketti ja nyt me aletaan imitoimaan Erikan kanssa suomalaisia YouTubettajia. Moi! Moi! Mikä se on? Mikä mä naurattaa? Kun sä oot niin tämmönen... Moi. Mä oon joutunut tänne Joonan luolaa. Mut kun mä väsyttää, okei. Okay. No niin, mut meillä on energiataso nyt kohdilla ja tänään... Tänään mulla on Erika täällä messissä jälleen kerran ja me imitoidaan suomalaisia YouTubettajia. Tää ei oo mikään kilpailu, meillä tulee molemmille, otetaan tuolta noin 3 tubettajaa ja yes. Katsotaan niin, ollaan sit vaikka tässä puoli tuntia niin kauan, toinen arvaa kuka se on, että tässä nyt pitäis yrittää vähän niinku näytellä. Osaatko näytellä? No en. Mä osaan näytellä, no, koska mun koko elämä on yksi näytelmä. Mutta meillä on täällä näin, missä se on? Siinä. Meillä on kippo, molemmat ottaa 3 ja... Tää on varmaan oikeesti SuomiTuben yksi kringein video, koska no ainakin Erikan osalta siinä vaiheessa, kun hän alkaa tässä näin imitoimaan, niin se on varmaan aika kivaa. Mutta tää ei oo siis mikään kilpailu, ei. Okei, mä aloitan. Täällä on nää meidän hienot lappuset, mitkä Joona on askarellu niin, meille. Eli... Noni. Oota, mä mietin, miten tää tyyppi aloittaa videot. Mä tiedän, miten tää lopettaa, mut voihan mä imitoida sitä lopetustakin. Niin voitkin. Siis tää tyyppi sanoo näin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi! Mikä? Kuka toi onkaan? Kuka toi heiltus onkaan? Joona, eikö sä tiedä? Eikö kuka toi heiltus? Joona! Miisa! Niin! Mulla tuli kaksi mieleen Veronika. Mä en tiedä miksi, mutta eihän se tekee tätä heilutusta. Ai niin, mutta tekeekö se edelleen sitä heilutusta? Aina. Ai tekee edelleenkin. Siis katon, mä muistan, että se olisi joskus tehty vanhentu, mutta okei. Mutta on hyvä. Kato, ei Erika olekaan niin paha. Noniin. Okei. Okei. Me vasta nyt tajuttiin, että me ei ehkä puhuta tähän kameraan paremmin imitointi, niin sitten siitä tulee niin selkeämpää. Et koska meidän artikulaatio, tai ainakin mun osalta on tässä tosi hyvä ja selkeä ja hidaspuolinen. Mut okei, no niin, mun on nyt lähtee. Taas mennään jengiä. Tänään mä olen menossa ulkojäille. Jaakko Pärkkäli. Se ei ole hirveästi vaatinut. Siis tiedätkö mitä, jos mä olisin imitannut tota, niin mä olisin sanonut taas, että taas mennään. Onko se taas mennään? Siis joo. Mitä mä sanoin? Eikö sä sanoit taas mennään? Sanoinko mä nyt mennään? Mut kun musta tuntuu, että tää on tosi helppoa. Okei. Okay. Okei. Okay. Tänään mä ajattelin tehdä tämmösen videon, missä mä selitän teille mun treenirutiinista. Aa, miun, eli sitä saaminen. Joo! Ei jes. Mä pahoittelen julkisesti tota mun imitaatioa, siis koska mä... Mä saan hengen. Mut hei, muistakaa, että tässä on vaan pointtina se, että niinku me arvataan toista, me imitetään, että tarkoitus ei oikeesti dissata ketään. Ei. Et vaikka mä niinku selitän mun imitoitu tommosen vitun mikkihiri äänellä, niin mun ei oo niinku tarkoitus lytetä yhtään ketään tubekollegaa. Niin, eli just, jos jotkut tubettajat siikaa tätä, niin tää on siis tarkoitus olla viidettä. Tää ei oo mitenkään haukkumista tai niin mitenkään. Tää ei oo mitään, niinku, mitään parodiaa. Ja esimerkiksi tommonen murre on tosi vaikea matkia, niin koska niinku... Mites murretta on? Se on Oulun murretta. Juu. Ja me asutaan täällä jossain vitu Salossa. Joo, niin se on, ei tuu. Niin ei tuu ihan niinku siitä vaan. Eli muistakaa, että jos joku ottaa perseeseen, niin sit on kiva juttu. Niin. Tää on tosi paha muuten imitoida, kun tälle ei mun mielestä mitään semmoista perusfraasia. Niin. Mulla tulee yksi mieleen, mutta jos mä sanon sen, niin se on niinku 0,1 sekuntia, sä arvaat se jo. Okei. Okay. Moikka! Tänään me puhutaan seksistä. Mansikka. Kyllä. Jee! Mitä
Tosin ei kestänyt kovin kauan, koska onko kukaan muu tehnyt seksivideo ikinä? Ei. Niin, no niin mä ajattelin sit niin. Koska mä ajattelin, että mä sanoin, että hei jotain tyyliä, että nakkitu tänne. Niin, mutta siinä on sun niinku... Niin, aivan kui avios, sun niinku. Niin. Mut siis joo, hän oli Maiju. Niin. No tääkin on tullut aika ilmiselvä. Okei. Okay. No. Hello ja tervetuloa uuden videon pariin! Ai Janne Laukka, joo. Okay, sanoksi muuten hello? Sano hello. Eikö sanokin? Hello, hello. Juu, sano. Mä aloin miettiä, että sanoiko se jotain muuta, mutta sen mä tiesin, että sanoo uuden videon pariin. Juu. Ja jee. Jee. Yes. Kaikilla on just joku tietty juttu, niin tää on tosi niinku paha aika silleen niinku... Tai kun tästä tulee tosi helppo. Niin tulee. Mutta ei tää nyt vasta haittaa. Okei. Okay. Joo. Hi honey. Tänään mä kerron teille storytimen, miten Uber yritti raiskata mua. Tää on Teemu sumea. Hi girl! Hi girl! Hi girl! Mä olisin sanonut hi girl heti ensimmäisenä. Onks se hi girl? On! Niin onkin, vitsi. Sori Teemu, kuin tyhmä mä. Mulla on lyönyt tyhjää, mut siis niin se on hi girl. Mä muistin vaan, se on niinku bye bitch. Niin se on niinku se loppu. Joo, ja sit eikö se aina sano jotain Britney? Joo, Britney, joo. Niin mä olisin sanonut hi girl ja Britney, jos mulla olisi pitänyt alkaa imitoida. Se on hi girl, mut se on aina, että listen honey. Joo. Don't lie. Joo, no niin, hyvä, okei joo. Okei, toi on paras. Mitenköhän mä imitoisin tätä? Moi vaan moi! Moi vaan moi! Veronika! No niin, Veronika! Joo, mä en sano mitään muut kuin ton. Joo, koska eihän kukaan muu tee tätä moi vaan moi. Ei niin. Joo. Sitten on meitsin fugi taas. Okei. Okay. Heipä hei ja hevosrattaat! Ootteko te koskaan miettinyt, miten Juntilta suomen kieli kuulostaa? Hermanni! Ei kyllä oo. Eikö? No ei. Sanoks Hermanni? Heipä hei ja hevosrattaat! No en mä tiedä! Hei, papana naama! Joo, kyllä. Juu, Hermanni! Mut kun sekin on tehnyt jonkun suomen kieli videon. Juu, mut Sinillähän on ainoastaan tämmösiä niinku sanaleikkeisiä niin alusta. Niin varmaan, siis, heipä hei, hevosrattaat tai... Mut siis, niin, siis joo, mut Hermannillahankin on ollut jotain näitä murevideoita. Niin onkin, sen takia mä ajattelin. Et ei se nyt ihan... Mä ajattelin just imitoida sitä suomen kieli junttiusta. Se just kun se sanoi niinku, että tää moidiks, mois vai U2. Joo. U2. Tänään mä ajattelin kuvata teille maideen ja kohta mä oon lähes salille. Mä ajattelin tehdä jalkatreenin ja sit illalla vielä lähteä lenkille. Ja vuorossa olisi kanssa kuvaukset Helsingissä. Tää on haastavampi. Ja sit ajateltiin mennä mun veljen kanssa ottaa vähän Instagramiin asukuvia. Veljen kanssa? Aa! Pärnillä? Joo! No, sit kuitsi sä hänen lopetusta? Subscribatkaa ja haivatkaa. No, mutta se olisi ollut niin helppo. Niin, no totta joo. Haivatkaa ja subscribatkaa. Niin. Ei se tullut mun mieleen. Eikö se tullut mieleen? Mutta joo, mut siis hyvä, että sä teit vähän vaikeamman kautta sen. Mutta joo, siis joo. Pärnillä. Joo. Hyvää huomenta! Tää on Henri Harjusola. Vähän siinä ei kestä kauaa. Koska mä tiesin, mikä se on. Ei, Jeesus. Mä ajattelin, että Miltovaa mä olisin voinut imitoida häntä, mut kun se hänen nauru on vitu tunnistettava. Mut kun mä en osaa imitoida Henryn nauraa, niin se on mä olisin varmaan sanonut, että tänään pistetään hiukset minttiin ja turpaa vähän meikkiä. Joo, siis joo, tommosin voi laittaa myös. Täkkamalla reuhkakuntoa ja pidennyksiin kehiä vittu highlightit glowaamaan. Joo, joo, sitä just sit vaan vetää sitä highlightit. Siinä oli meidän imitointa ja suomalaista YouTubettajista ja aika hyvin meni. Joo, elikkä me halutaan nyt painottaa sanaa, ei ollut mitään niinku, todellakaan mitään shadea kenellekään. Niin. Me ei vaan yksinkertaisesti osaa imitoida. Toi oli tosi vaikeeta. Nyt todella me tiiäks, niinku, istuttiin tästä näin. Niin. Jos olisi niinku ollut tiiäks, koko silleen kroppakuvattuja tilaa, niin olisi voinut tiiäks, vähän tiiäks, imitoida niin, tämän videoon ja tälleen näin. Siis mä sanoisin, että nostakaa peukut, jos teillä tuli ihan kringe näistä meidän imitaatioista. Ihan oikeesti. Tämä oli järkyttävää. Niin oli siis ihan järkyttävää oikeesti. Että jos susta tuntui semmonen myötähäpeä sille, että sä et edes pystynyt kattottaa, että sä katsoit vähän niinku näin, niin pistä peukku ylös. Niin katsotaan, kuinka monta ihmistä piti meitä noloina. Eli me kuvattiin myös mun kanavalle video. Ja siinä videolla me testataan erilaisia kauneushäksejä Joonan naamaan. Mun naama palaa siinä. Mm. Yksinkertaisesti mun naama on siis aivan raunioina sen jälkeen. Eli jos sä haluat nähdä, mitä mun naamalle tapahtuisi, niin mee tsekkaa tuolta kuvausboksista linkki. Mee tsekkaa linkki. Ota linkki haltuun ja mee tsekkaa Eerikan kanavalta se video. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin kerro se meille tuolla alhaalla kommenteissa. Ei muuta kuin kanavatilaukseen, mee tsekkaa Eerikan video, ota meidän sosiaaliset mediat haltuun, löytyy Eerika Haikosta ja Joona Helman, niin me nähdään uusissa videoissa ja mukavaa kesää. Pow! Pow.